Saa mennä just hyvä. Hyvä Julius. Hyvä Julius, hyvä väistö, oikein hyvä. Oi ku komee. Hyvä Julius. Mä en ymmärrä miksi nostaa noita lappuja tuon tuomarin, kun osuu koko ajan. Hyvä. Hyvä. Se oli hyvä osuma. Hyvä Julius. Jee. Muista väistääkin välillä. Just noin, hyvää liikkumista, hyvä. Älkää potauskottako siellä on. Hyvä! Oho. Ota XS. Tommi. Väistä välillä ja sitten aina mennä, noin. Oi, hyvä! No niin, hyvä. Hyvä, oi, hyvä. Oi, hyvä. Hyvä Julius. Väistä välillä ja sitten varo vähän, noin just pois. Oho, hyvä. Oho. Hyvä Julius, hieno. Oi! Oho, vähän ylemmäs. Oho. Hopla, varo. Hyvä! Oliko aika? Joo, aika. Hyvä Julius. Oho, heti vastahyökkäys muista. No niin, Julius. Hyvä! Älä sinne kato. Muista, oiku hyvä. Hyvä Julius. Hyvä oli. Vähän lähemmäksi. Hyvä Julius, oli hyvä. Hyvä hyökkäys. Liian kaukana. Hyvä. Hyvä. Just noin, ihan oikein oli. Hyvä Julius, just noin, nyt on hyvä rytmi. Hyvä Julius. Joo, just noin. Hyvä. Hyvä, vähän ylemmäs vielä. Ylemmäs vaan. Ja. Hyvä! Se oli hieno. Se oli voimakas potku. Hyvä. Hyvä! Yes, hieno.